Ja kiitos pojille. Ja hetkinen. Joo. Kyllä. Kiitoksia. Hyvät katsojat, tähän juhlalähetykseen meille on nyt saapunut jo juhlavieras. Hän on mies, jota me saamme kiittää paljosta. Hyvät naiset ja herrat, ohjeistamispäällikkö Jaakko Parantainen on saapunut rakennukseen. Jaha, se onko täällä on vissiin kummeli. Joo, just no naiset, että mä tunnen kyllä. Tuttua kauraa Tartsanin tavaroita. Jaakko, tervetuloa. Jaakko Parantainen, kiitoksia. Hän on saapunut, tervetuloa. Tehän olette ohjeistamispäällikkö Jaakko Parantainen, monen alan erikoismies. Mitä mieltä olette TV-viihteen tilasta tällä hetkellä? Niin, no sen verran mun on pakko sanoa, että siis TV-viihteen juuri tästä tilasta en tiedä mitään, enkä oikeastaan mistään muustakaan, niin kuin en ole koskaan tiennyt. Tämähän sä halusit kuulla. Just joo. No niin, sen voin sanoa kyllä, että siis mieleni sopukoista pystyn kaivamaan tietoa Tesvision ajoista, kun tuolla Frenkelissä aloiteltiin TV-toimintaa. Siellä oli sellainen uusi vahtimestari, joka oli täysin kalju, hän oli hiukan tietämätön asioista. Siinä oli suoraan lähetykseen pyydetty sellainen meksikolainen Sir Rodriguez-orkesteri, joka oli tässä ravintolassa töissä samaan aikaan. No, hän piti tulla sitten ennen esiintymisten välillä sinne suoraan lähetykseen ja vahtimestarin piti ohjata tämä orkesteri studioon. Kesken suoraan lähetyksen verhot aukesi ja sieltä tuli kuule kaljupäinen vaksi ja huusi täysillä kameraan kuule, että päästänkö mä noin mannet sisään? Joo, että tuota niin... Siihen aikaan mustalaisia ei päästetty, nykyään ne voi mennä ravintoloihin ja iskelmäkilpailuihin ja raveihin ja vaikka mihin, että minä olen nähnyt neekerinkin ravintolassa, Ugandan poika. Kiitoksia Jaakko Parantainen. Me lähdemme tästä nyt suoraan, hetkinen, joo, Kummelin B-studiolle. Siellä As Wexströmi odottaa yhdessä studioyleisönsä kanssa. Asilla on tänään juhlavieras.